Nyt sitten otetaan vähän tämmöistä kertausmeininkiä. Hieno biisi luvassa, eli J. Karjalainen ja Kolme kauboita. Katsotaan pikkusen, että miten se menee, ja tähän myöskin löydät sitten kokonaiset versiot tästä ihan vierestä Rockwellta, niin niiden kanssa on hyvä myöskin harjoitella sitä kaikessa rauhassa. Varmasti kaikille aika lailla tuttu biisi jo. Tarvitaan tässä minun versiossani kolmea eri sointua. G-duuri. Sitten C-duuri. Ja David-duuri. Näin. Ja meillä on tässä säkeistö ja sitten meillä on tässä tämä kertosäkeistö. Katsotaan ensin toi säkeistö ja soitanpas tästä pienen esimerkin. Elikkä mennään ihan rauhassa. Eli alkuun voisi vaikka vähän tälle hakesta tempoa, elikkä nopeutta siihen ja soittaa vaan G-duuria. Ja sit kun on valmis, niin alkaa laulamaan tai hyräilemään mukana. 2, 3. Kolme kaupoita ratsastaa. Varmasti ideasta sait kiinni, eli hyvin tämmönen rauhaisa tempoinen, eli vauhtinen kappale kyseessä, ja sitä voi hidastaa vielä siitä lisää. Toki voi myös sitten soittaa vähän nopeamminkin, jos siltä tuntuu. Mutta lähti siis niin, että tahdin verran G-tä. K-kone ja sitten C-2-3-4 D-1-2-3 ja G2-3, jonka jälkeen tämä sama kuvio kerrattiin, eli tahti, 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 tahti. Ja tämä aika monesti tulee vastaan, eikä se ole ainoastaan tässä laulussa, vaan monissa kappaleissa, kun on, puhutaan sointukierrosta, niin tämä alkaa siis G-stä ja päättyy G-hen. Ja kun tämmöinen kuvio kerrataan, niin siinä taitoskohdassahan tulee sitten kaksi tahtia G-tä peräkkäin. Eli oo tarkkana silleen, että tavallaan yrität nähdä sen kierroksen, että se on neljä tahtia. G, C, D, G. Ja sitten se lähtee uudelleen G, C, D, G. Et siinä on paljon jostain syystä, niin ihmiset haluavat oikaista sen yhden G:n siinä välissä, mutta niin sitä ei pidä siis tehdä, vaan kierros on neljä tahtia. Okei, no sitten kertosäkeistö niin lähteekin sitten C:stä. Elikkä katsotaan, miten se menisi. Tähän voidaan harjoitella nyt, otetaan vaikka tahti G:tä tuonne edellisen niin kuin loppuun, niin siitä on helppo lähteä sitten kertosäkeistöön. Elikkä 1, 2, tää on säkeistön loppu ja hän ei oo oikea cowboy. Tin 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 palaun paun. Hän ei oo oikea cowboy. Eli lähdettiin C:stä tahti. Neljä G, 2, 3, 4. Pysytään G:ssä 3, 4 ja David 2, 3. Ja sitten alusta C, 4 G. Ja sitten tulee tässä toisella kierroksella vähän erilainen, eli kertosäkeistön lopetus on sitten kaksi viimeistä tahtia, niin tulee niin, että G, 1, 2, lasketaan, sitten David, 3, 4, ja G, 1, 2, 3, 4. Mä vedän vielä ton kertosäkeistön toisen kierroksen, niin
on helpompi tajuta tämä kokonaisuus. Eli kertosäkeistön jälkimmäinen puolisko. Hän ei ole 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Näin. Ja nyt ei tarvitse kuin kovasti soittaa ja valmistautua leirinuotioiltoihin ja mökkireissuihin ja kaikkiin mahdollisiin tilanteisiin, missä voi sitten nauttia kitaran soitosta ja laulamisesta. Maailman pullolla on hienoja biisejä ja hienoa musiikkia, ja nyt tähän asti ollaan opeteltu semmoiset perussoinut, millä pääsee jo tosi pitkälle kitaran soitossa. Eli nyt oikeastaan kysymys on lähinnä siitä, että sun täytyy tehdä töitä sen kanssa, että nämä kaikki soinut muistaa niiden nimet ja saa sitä soinnun vaihtoa koko ajan silleen, että se menee aika sutjakkaasti täällä. Ei tarvitse katella enää, että miten se nyt menikään. Ja toisaalta tämä toinen käsi, komppikäsi, plektrakäsi, miksi sitä haluaa sitten kutsua, niin sen kanssa kannattaa myöskin leikkiä ihan rohkeasti. Se oli se alaspäin lyönti, voi ottaa mukaan ylöspäin lyöntejä nopeammin, hitaammin plektran kanssa. Kokeilla rohkeasti. Aiheesta löytyy meiltä Rockwelltakin lukuisia oppitunteja, miten voi sitten tuoda paljon lisää elävyyttä siihen soittoon. Mutta periaatteessa näillä hyvin yksinkertaisilla asioilla pääsee jo tosi pitkälle. Mutta matkahan jatkuu. Tässä ei tule koskaan valmiiksi, niin nähdään seuraavalla tunnilla ja mennään hyvin mielenkiintoiseen ja myös haasteelliseen asiaan, joka toisaalta antaa sen jälkeen aivan uudet mahdollisuudet tähän soittoharrastukseen. Nimittäin harjoitellaan sointu, jonka jälkeen osaat periaatteessa kaikki tarvittavat soinut. Se on lupaus. Nähdään kohta.